Tervetuloa uuden videon pariin ja mennään pitkästä aikaa tällä main accountilla ja pelataan vähän sotaa. Miten tällä main accountilla nyt sitten saadaankin aikaiseksi? Otetaan tosta vaikka ensimmäinen tiimi. Sitten vähän katsotaan ketä siellä on vastassa. Ja me ei ehkä. Tämä on ihan mielenkiintoinen, että siellä on siis niin, täällä on yksi bonus. Joo, kyllä me haastetaan tälle. Hetkinen, jos tästä katsotaan ätäkkiä. Ja katsotaan täällä, niillä on yksi bonus käytössä, niillä on yksi liideri käytössä. Mä en, niin en ymmärrä. Samoin täällä. Jos katsotaan tää. No niin, siellä oli 3 bonusta käytössä, mutta haastetaan tää. Nippadappa meitä vähän ehkä parempi tiimi. Niin kuin Maitin mukaan, mutta katsotaan tästä, saadaanko mitä aikaiseksi. Eli Starkeilla kun pelataan, niin nuo fastit on aina fast move rosterissa, kun on noita fasteja. Eli täällä meillä on Robi. Itse asiassa meillä piti olla kyllä täällä tuo Tion Greyjoy, mutta se ei nyt. Mä en ollut sitä valinnut jostain kummasta. Mutta nyt saatiin taunti tuolle Nedille, se on aina hyvä. Sieltä lähdetään kattoo vähän fastejä. Tuolta saa Caitlynille sitten, tosta otetaan tupla pois. Ja otetaan tosta vaikka toi. Mikäs tän nimi oli? En muista. Noniin. Brani. Tässä sitten tuosta lisää Brania, jos me saatais CK pois, vaikka tuo Night King tuossa ehkä voisi olla se pahin mahdollinen, mutta tässä se nyt pois. Seuraavaksi keskitytään tuohon. Otetaan Nedille lisää helttejä. Tauntti pysyy päällä. Ja lisää ätäkkiä. Yes. Ja iski taas. Ja oho. Meillä lähti. Staminat vähän laski. No ei se mitään. Kerätään se lisää. No niin, nyt se tuli. Ja nyt sitten tauntaa Nedille lisää helttiä, vaikka se oli täys. No, meni jo. Ei voi mitään. Tästä tuolta Wolfille lisää. Tuolta otetaan nyt sitten, kato. Nyt lähtee iso hitti. Nedi. Ei, se oli Viikki. Sieltä lähti iso. Se oli Brittles. Elikkä silloin kun täällä niin nää Ice-jutut tuossa niin päällänsä, niin se on Brittles silloin. Ja tuolta sitten vähän. No niin, sieltähän tuli voitto. Ei huono. Katsotaan sitten toinen joukkue, tää meidän Fire-tiimi, eli äsken oli Ice-tiimi ja tää on meidän Fire. Elikkä tän niinku Outpostin Outpostin plussana on, että kaikki Red-tiimiläiset saa 25% lisää ätäkkiä, mutta katsotaas. No itse asiassa aika hauska tiimi täällä tulee vastaan. Täällä on 2 bonusta. Täällä ei ole oikeastaan niinku hetkinen. Starkit antaa defenseä, mutta tällä ei ehkä kannattaisi lähteä. En tiedä. Ei lähdetä Starkeilla. Eikö? Ei lähdetä Starkeilla, kun on se Red-tiimi, niin Red-tiimi on aina Red-tiimi. Katsotaan tuo. 2 bonusta. Targaryen. Siellä on noita
Silloinko yksi vain tommonen 915, mutta mä ei haluaisi lähteä riskeeraan, koska sota on aina sota. Pitäisi saada tiimille aina niinku niitä pisteitä. Täällä on niin hyvät nuo, niin isot nuo kaikilla nuo. Sillä on hiileri, niin on meilläkin hiileri, ei siinä, mutta mennään varmaan päälle. Nyt mennään varmaan päälle. Ei voi mitään. Ja. Katsotaan miten lähtee. No, otetaan tuosta sinisen pois, vaikka sitä me ei pelata normaalisti. Sieltä vähän punaista, lilaa, lisää lilaa, lähtee kartta, tosta lisää lilaa, saa meille siili päälle. Sitten annetaan tästä helttiä, red denaries. Tosta vähän punaista. Taas tulta. Ja kun ton, sieltä lisää tulta. Loppuun. Elävis siilit. No niin lähti tiimi toinenkin. Siitä vähän hiiliä. Sieltä lisää. Sitten annetaan hiilerille hiileriä, eikö tuosta taas punaista vähän noin. Sieltä ammunaan ja sitten lähti koko tiimi. No niin se pitikin, koska se oli ihan heikko, mutta ei uskaltanut lähteä haastamaan. No niin, katsotaanpa tälle tiimille sitten, mikä on tää itelle vaikein tiimi, koska 691 on ihan jees, mutta tää on niinku Lannister Baratheon tiimi. Eli Lannisterilta saadaan Gemdamagea Defenseä, Baratheonilta sitten saadaan Gemdamagea plus Attack Damagea. Sitten meillä on Joffrey on täällä liiderinä. Mutta täällä ei ole kylläkö yksi. Täällä on 2 kommonia. Alistair Thorne liideri. No sen liiderkykyä ei nyt näe. Sitten on Ned Starkki, Marcheri. Katsotaan, olisiko tosta. Otetaan vähän riskiä, vaikka aina pitäisi tiimille pelata, mutta jos meillä nyt olisi sitten, kun niillä on 1 bonus, meillä oli aika monta pirun fucking bonusta. Niin jos me saatais täältä jotain kivaa, hyvää. En tiedä vielä. Lilaa pitäisi saada. Tosta me saadaan lilaa. Otetaan vaikka noin päin. Sieltä lähti. Taas sinistä, vihreetä. Ton skilliä ei vielä käytetä. Ei vieläkään, se pitää saada sinistä. Nyt me saatiin. Käytetään tuo siis. Muistaakseni Gendrin skilli on. Miksi se ei näyttänyt sitä oikein? Joo. Eli se antaa, jos me tosta niinku käytetään Gendrin skilli, niin me saa critical strikea tuolle niinku vähän lisää. Sitten taas tosta tuo Alistar pois. Ehkä ei aivan lähtenyt, mutta ihan hyvä. Mitäs tän skilli oli? Mä en muista aina. Se antaa kaikkea. Tuossa mitä lukee, mutta kun suomeksi jossain sanoo, niin ei osaa niin helposti puhuakaan, mutta ei käytetäs vielä sen skilliä. Taas tuolta vähän lisää. Pistetään Sandorin skilli toiselle Joffreylle. Ja otetaan tuolta vaikka healeri pois. Tai ainakin osa hipareista. Ai sattunutkin, siis sattunutkin hyvin. No, opetellaan. Elikkä nyt vielä ootellaan. Otetaan tosta epikki. Sitten täältä laitetaan molemmat Joffreylle. Paitsi että meillä on kolikoita. Mä nyt ensin pelata kolikoita. Taas tuolta. Tonkaan kolikoita me ei käytetä vielä. Tuostako 5, mutta tuosta käytetään tuohon noin ja noin. Sieltä lähti. Tässä on lisää kolikoita taas 2. Nyt olisi 5 kolikkoa täällä ylhäällä näkyy tää treasury.
missä hiiri on, mutta nyt sitten otetaan lisää lilaa. Mä halutaan lilaa tai sitten vihreitä tosta. Critical strikea tonne ja sit siitä lähti. Yes! Näin se menee. Ja sitten viimeisenä vielä meidän tää paras tiimi. Paration. Sitten katsellaan vähän. Sielläkään ei ole sekaalaista seurakuntaa. Ketäs täällä on? Eiks täälläkään ole, mukaan on pakko olla. Katsotaan näiden bonukset. Siellä on 2, eli ei... Se sanoo, että 2, mutta mehän nähdään tuosta jo heti, että siellä on 1, 2, 3 Targaryen. Eli siellä on Targaryen bonus. Tää nyt ei jostain kumman syystä näytä mukaan yhden. Mutta me nähdään tuolta jo Targaryen bonus ja sitten nyt toisten bonus. Targaryenia vastaan me aika hyvin kyllä pärjätään, mutta sitten on pikkusen pieni. Otetaan riski. Katsotaan. Ja nyt sitten lähdetään kattoon. Mitäs me saadaan aikaiseksi? Elikkäs keltaista ekana mielellään, mutta ensin otetaan tuosta punainen pakko. Se on vaan pakko ottaa tuosta punaista. Taas keltaista. Ja miettii. Keltaista. No niin, tuo me haluttiin. Sitten me halutaan tuosta. No, sitten tuolta crit chanssi. Muistaakseni. Ja tuolta sitten kunnon damagea. Yes. Tää menee paremmin kuin oli suunniteltu lisää. Sitten me halutaan otetaan tosta vaikka vähän. Pistetään kilpää tuolle meidän Davokselle. Ja sitten otetaan tuolta vähän punaista. Sieltä lähti. Sieltä otetaan vähän defense alas. Sieltä vähän lisää. Ja nyt. Yes. Ai että, kyllä. Pakko sanoa, että nyt meni sota hyvin. Enpä muista, milloin olisin näin hyvin pelannut. Mutta jatketaan sitten tästä sodan seuraavaan vaiheeseen. Ja toki haluttaisiin katsoa omat pisteet, jos mä ne täältä löydän. Mä näen täältä, kato, nyt mentiin aikas hyvin. Ei ihan niin paljon, mutta siis vihreät lyö tosi kovaa. Mulla on vähän eellä. Sitten tulee Arja eka. Se pelaa niinku aivan loistavaa peliä. Ja on meidän strategi. Elikkä siis kuka meille näihin sotiin tekee niinku taktiikat. Ja suuri kiitos hänelle. En tiedä katsoako Arja näitä videoita, mutta tulipa mainittua sinutkin sitten näillä. Mutta sota meni omalta osin älyttömän hyvin. En muista, että ensimmäisellä kerroksella olisi saanut itse näin paljon pisteitä. Paitsi Arja. Arja, se pelaa äärettömän hyvin. Ja koko meidän tiimillä äärettömän hyvät pelit on mennyt. Mutta kiitos, jos jaksoit katsoa videon loppuun. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moi moi!